Terve vaan. Tehdään nyt sitten pikapeliesimerkki vähän uudella otteella. Ideana olisi toteuttaa vähän toiveita, eli pelataan Gambitteja, mitä sitten ikinä päästäänkään pelaamaan. Eli tuosta laitetaan ensin pelaajahaku päälle. Tuollainen peli, jossa on 3 minuuttia aikaa ja 2 sekkaa. Siirrosta aina lisäaikaa tulee. Jaha, sieltä tulikin ihan hyvä pelaaja vastaan. Meillä tuli valkeet tässä. Mitäs Gambittia nyt tällä tavalla voisi pelata? No ei ainakaan nyt ihan heti tule mieleen. Vastustaja pelaa tällä tavalla. No, tää on ainakin aika reipas muunnelma, että yritetään pelata E4. Kyllä tässä varmaan päästään jotain uhraamaan. Eli Gambittiahan pelataan yleensä sen takia, että saadaan hyvä upseeripeli. Ja siinähän tässä nyt on ideakin, että lähdettäisiin silleen tekemään. Valitettavasti vastustaja nyt pelaa asemalla peliä ja me ei päästä pelaamaan Gambittia. Tämä on aika, sanotaanko, riskialttiin näköinen pelitapa valkoiselle sen takia, että tässä otetaan aika paljon tilaa keskeltä ja sitten kehitysedun tai kehityksen kustannuksella. Ja nyt sitten vaarana tietenkin tällaisessa pelissä on aina se, että kuningas on keskellä, niin tulee sakkimatti yllättää ja näin. Katsotaan, miten pystytään pelaamaan. Nyt olisi varmaan syytä varoa sitä sakkimattitilannetta. Mä luulisin, että C4 on tulossa. Mä pelaan nyt tällä rohkealla tyylillä. Idea on, että pelaisin F4 ja ajaisin ton ratsun pois ja yritän tulla toimeen tämän kuninkaan kanssa täällä. Tässähän nyt on sellainen tilanne, että mä en halua vaihtaa lähettiä tonne, koska se oli sitten vapauttanut hänen peliä huomattavasti. Nyt on tää tilanne sen näköinen, että tässä täytyy ottaa tällä vähän reipas asenne, että lähetti tohon ja linnoitus ja sillä eteenpäin. Monesti jos etenee sotilailla ja upseeripeli jää ikään kuin kesken, niin vastustaja saattaa uhrata. Tässäkin on erityyppisiä uhraustilanteita odotettavissa. Ei nyt heti tule kyllä, mutta hän haluaa tukikohdan tänne. Mä voin yrittää tietysti pelata nyt sen ruudun ympäri. Ja mä linnoitan. Ja aikomuksena on nyt sitten tehdä sillä tavalla, että mä uhraan ton P2-sotilaan, että saadaan vähän teemalle tyypillistä peliä aikaa. Ideana on siis saada hyökkäystä uhratusta sotilaasta ja mä aion mennä kuningattaralla E1, jossa tulee ratsulle B2 ja sitten hyökkäykseen tänne. Hän ei halunnut ottaa mun uhrausta vastaan. No, se ei varsinaisesti yllätä, koska tässä oli selkeästi pelaaja kyseessä, joka tykkää tämmöistä asemallisesta pelistä. Ja sellaiset pelaajat ei yleensä ota materiaalia, jos joutuu pahaan puolustustilanteeseen. Kun H1 on hyödyllinen siirto sen takia, että mä voin lähetellä liikkua vapaasti. Ja nyt sitten katsotaan, mitä tässä tapahtuu. Jaha, tuli ilmoitus, että mun täytyy kytkeä tietokone verkkovirtaa. Hetkinen vaan. No niin, nyt jatketaan, niin ei lopu peli kesken sen takia. Yleensähän pikapelissä ei hirveästi liikuta kesken pelin, mutta nyt oli vähän pakko. Mutta olisi loppunut peli kesken.
No niin, nyt kaikki hyvin. Kone saa virtaa ja asemakin on vielä ihan kunnossa. Nyt jos hän lyö tuonne F5, niin mä lyön G:llä ja pyrin hyökkää G-linjaa pitkin. Ideana on myös, että pelattaisiin F4. Ajetaan ratsu pois tuosta hyvältä paikalta ja saadaan keskusta rullaamaan eteenpäin. Nyt hänen uhkaus tänne ei ole mikään vaarallinen, koska mä voin lyödä tornilla takaisin. Nyt mä yritän nakertaa tämän ratsun tukijala irti tuolla P3 siirrolla ja saan sillä tavalla mahdollisesti hyvän aseman. Mä luulisin, että valkealla on nyt tosi hyvä peli. Jaha, G:llä otetaan, niin saadaan tosiaan se hyökkäyslinja. Aha, hän halusi lyödä tonne. Mitä se sieltä saa? En tiedä, saako mitään erityistä. No, mä voisin pelata nyt tämän siirron. Mä uhkaan tehdä haarukan C7 ja D6 hakea sotilaan. Mä luulisin, että tää on mulle hyvä. Ahaa, hän voi lyödä P3 ja A2. Eli mä en voikaan ottaa sitä heti. Mikä siirto tämä on? Tää on joku erikoissiirto nyt. Mä voisin ottaa tuolta laadun, mutta onko mun parempi olla ottamatta? Joo, mä luulen, että tää on paras ratkaisu. Mä yritän pelata E5 nopeasti ja voittaa ton sotilaan. Mä saan lähetin ja ratsun peliin, etten lähde ahnehtimaan, etten jää vaan vaaralliseen paikkaan ton kanssa. Jos hakisin tornilla tuolta nurkasta, hän olisi pannut tornin C8 ja ehkä kuningattar P2. Mun idea on siis pelata nyt E5 ja sitä mä tässä valmistelen. Ja aionkin pelata sen, vaikka hän pääsee kuningattarella tuonne, niin mä ajattelisin, että tää on hyvä, koska mä voin jatkaa D6. Aha, kuningattaret vaihtoon, no se sopii. Sitten pelataan D6, molemmat tornit uhattuna. Tää pitäisi olla voittoasema. Okei, hän luovutti. Jännä peli kaikkinensa. Joskus voi tulla yllättäviä juttuja, kun tapahtuu näin, että koneet meinaa väsähtää. Okei, katsotaan nopeasti, miten tämä peli eteni. Ideanahan oli pelata gambitteja, mutta ei se tietysti aina onnistu, jos vastustaja pelaa eri tavalla. On tietysti totta, että kun satuin pelaamaan ton D4 samalla kun selitin, niin en muistanut ajatella sitä, että yleensä gambitteja ei D4 taida valkealla juuri olla, jos musta pelaa tällä tavalla. Eli E4 olisi pitänyt pelata ja vaikka sitten muuta gambittia, mutta sitä täytyy kokeilla seuraavalla kerralla sitten. Nyt ollaan aika perus nimso-intialaisessa ja kaikkein terävin jatko on tämä F3. Tässä voi tietysti pelata hyvin monella tavalla, mutta tätä on monet hyökkäyspelaajat pelanneet ja se on ihan hyvä. Tässähän otetaan tietysti isosti riskiä. Nyt olisi mahdollista pelata mustan B5, joka muistaakseni on ihan niin kuin maailman kärkipelaajienkin suosima siirto. Siinä musta kampitoi sen sotilaan ja jos valkea ottaa sen, niin kuninkaalle tulee helposti tukalat tilanteet tässä keskellä. Nyt sitten vaihtojen jälkeen niin valkoisen täytyy kehittää. Luulen, että tämä lähetti G5 on oikea tapa. Ehkä ratsu E2, ideana ratsu G3, lähetti E2 linna on toinen vaihtoehto. Mutta mä luulisin, että tässä musta on vähintään tasa-asemassa, koska hänellä ei ole heikkouksia ja on kehitysetua. Ainut asia, mitä valkealla on toi keskusta ja siitä pitää yrittää pitää kiinni ja tässä pelissä se nyt onnistui. Mutta vähän eri tavalla peli olisi voinut kulkea myös
Nyt mielenkiintoinen ehkä on C4 heti. Siihen mulla on ratsu D4 ja lähetti pitää D3 ruudun hallinnan, että tämä ei ole niinku tavallaan ongelma tässä, mutta sitten myös joku muu ratkaisu kuin ratsu G6 tulisi kyseeseen. Ehkä jopa B5 ideana lähetti lyö tänne ja jatketaan B4, sen tyyppistä, että saadaan jotain nopeasti aikaan, koska jos tämä asema pysyy kiinni, niin mä kehitän ja sitten tapahtuu helposti niin kuin pelissä. Mä haluan jäädä G3, kun ratsu H5 olisi tullut. Ja sitten mahdollisesti F5. F5 olisi semmoinen siirto, mikä olisi hyvin luonnollinen mustalle ja sen kannattaisi sitä yrittää pelata tässä, mutta nyt tuli sitten muuta. Tuli G4 tuohon torni E8 ja tämä vaikuttaa siltä, että valkea saa aseman kuntoon, koska nyt linnoitus ja sitten valkea voisi ehkä pelata jopa niin, että suojaa tämän P2, mutta nyt oli ideana uhrata sotilas, että saisi hyvän upseeripelin. Ainahan silloin, kun uhrataan gambitilla, eli avauksessa sotilas, tämähän nyt on jo melkein keskipeliä, mutta ideana on, että vastustaja häviää aikaa, eli siirtoja siinä, että se hakee ton sotilaan. Mä olisin pelannut kuningatar E1 ja sitten kuningatar tänne puolelle. Ideana sitten hyökätä lähetin kuningattaren ratsuja sotilaiden kanssa joko kuningasta vastaan tai keskeltä. Ja musta on kehityksestä jäljessä ja sillä on sotilas enemmän, mutta valkealla on kompensaatiota. No hän ei ottanut sitä ja nyt mä suojaan ja tässä on melkein yhtä hyvä tilanne, mutta ei ole edes sotilasta vähemmän, joten siinä mielessä valkealla pitäisi olla etua reilusti. Nyt on aika selvää, että kun päästään F5-tukikohtaan, niin asema on valkealle hyvä. Nyt jos daami lyö B2, niin vaihdot ja ratsu lyö D6 ja sitten nämä sotilaat on vaarallisempia kuin C ja B. Ideana pelata B3 jossain vaiheessa, eli täältä tukikohta ratsulta pois. F4, nyt se viimein se sotilasasema etenee. Tässä nähdään, että tämä G2-lähetti ei ole mikään huono lähetti silloin, kun on liikkuvat sotilaat kyseessä, eli valkealla on mahdollista siirtää sotilaita eteenpäin ja sen ansiosta tämä G2-lähetti ei ole mikään ongelmalähetti. Ja lopultahan siitä tuli sankarilähetti siinä mielessä, että saatiin siinä sitten aikaan tuplauhkaus. Nythän oikeastaan parempaa ei ole, koska uhkaa vyörytys sen jälkeen, kun voitetaan C4. Tämä uhraus oli käytännön pakko. Tässä on varmaan voittoja monella tavalla, mutta nyt olisi ollut riski siinä jatkossa, jos musta lyö B3, niin pelata ratsu C7, koska sitten tulee B lyö A ja kuningatar vahtii korotusruudun. Eli malttia kannatti käyttää tässä. Ehkäpä olisi voinut pelata myös torni C1, mutta tämä oli mun mielestä näppärä. Pyritään pelata keskusta eteenpäin ja se onnistuu taktisesti näin. Jos kuningatar menisi johonkin muuhun ruutuun, niin D6 ja taas tornit on uhattuna. Toi yksi sotilas ei saa pahaa aikaa. Ja nyt tulikin luovutus. No, tämä ei nyt ihan onnistunut tämä kampitti kerta, vaikka yritin parin kertaa uhrata sotilasta, niin vastustaja ei ottanut, mutta jos arvonnassa tulee seuraavalla kerralla mustat, niin sitten voisi saadakin kampittia aikaan, koska jokaisen valkoisen avaukseen on kyllä erilaisia kampitteja tarjolla, niin kokeillaan sitten vaikka näin. Tai jos tulee valkeat, niin sitten valitaan E4 aloitus. No, mutta se oli tämä kerran esimerkki.